No moi, Anna täällä, sun artistiäänikoutsi ja musaope. Ei ole salaisuus, että mä tykkään Iron Maidenistä, joten ensireaktioita en voi tähän seuraavaan biisiin tehdä, mutta voin kuitenkin reagoida siihen ja sen teen silti. Hypätään siis kultaiselle 80-luvulle. Iron Maidenin Hallowed by Thy Namein matkaan. I'm waiting in my cold cell when the bell begins to chime, reflecting on my past life, and it doesn't have much time. There is just so much I want to talk about already, but I'll save it for the actual analysis part, which will be after we've listened this through. 'Cause at 5 o'clock they take me to the gallows pole. The sands of time for me are running low. The shift in the energy, the shift in the groove, though, seamless. Here we go. When the praise comes to raid me the last night, take a look to the bars of the last night of a world that has gone very wrong for me. Can it be that there's some sort of error? I understand the surmounting terror. Is it really the end of some crazy dream? Somebody please come in that I'm dreaming. It's not easy to stop from screaming. My words escape me when I try to speak. Yeah. Can't go, but why am I crying? After all, I'm not afraid of dying. Could I believe that there never is an end? Oh, their riffs are so goddamn catchy. These riffs always hit me so hard. Ovat myöskin muuten täydellisessä taimissa toistensa kanssa. Tuollaiset perkussiiviset riffivälikkeet toimivat tässä sovituksessa ja tässä musiikkityylissä aivan loistavasti tuoden vaihtelua yhtäjaksoisen kompin sijaan. Tämän osan jälkeen tuntuu tosi palkitsevalta, kun pellit esimerkiksi tulevat taas mukaan ja komppi lähtee taas rullaamaan, vaikka kitarat jatkavatkin tämän riffin teemaa stemmoissa. Oh. Iron Maiden songs are so goddamn catchy. First the guy brought out to the courtyard. Somebody
There. Ryhti 10+, upeaa leukatyöskentelyä. Push the guy from town to the culture. Somebody cry to the cell, tell me when you. If there's a God, why does he let me go? It's not let me go, it's let me go. The guy from town to the culture. Somebody cry to the cell, tell me when you. If there's a God, Hartiat ei ole tarpeettoman ylhäällä. as I walk my life just before me, I know the end is near. I'm not sorry. Get so soon, 'cause it's ready to fly away. Mark my words, believe my soul lives on. Don't worry now, but I have gone and done behold to see the truth. When you know that your time is close, and to begin, to understand like that there is just a strange illusion. And going back to the riff. Don't you just want to sing along even though there's no lyrics? Nice. Seuraavalle vaihteelle. Taas nostetaan vähän energiaa. Bruce menee ottamaan yleisöön yhteyttä. Samalla kun kitaristit lähtee kantamaan. Yes. Mikä rakenne tässä kappaleessa. Mennään taas seuraavaan upeaan instrumentaaliosioon. Intensiteetti ei hellitä. Taimi tikuttaa tiukkana, ei hidastu, ei lähde laukkaa liian kovaa. Coming in with full force. That was bluesy. Hey, yeah. Ba-ba-ba-bum, ba-ba-ba-bum. Well, that was awesome. Where do I even start? Bruce has so many colors to his voice. That last mix belt is just one example of his versatility. First, it was straight. Then I thought he was going to slide off, but he didn't. Instead, he did this sort of a dip. Actually, should I show that to you? Instead, he did this sort of a dip going back the same note with E
and vibrato, ja kaikki tämä kadehdittavalla lavakarismalla ja varmuudella. Monipuolisuudesta ja lavakarismasta puheen ollen, loppubändi ei todellakaan jäänyt kakkoseksi. Jokainen yhtyeen jäsen on aivan fiiliksissä, aivan mukana, nauttien ja pailaten sen sijaan, että he luottaisivat siihen, että Bruce kantaisi tämän lava-energian ja yrittäisi pitää yleisöön yksin yhteyttä. Näin se pitää hyvässä live-esityksessä tehdäkin, että koko bändi kantaa sitä esitystä ja sitä energiaa. Nyt mä yritän muistaa kaikki ne kohdat, joita mä haluan sulle näyttää. Lähdetään liikkeelle täältä alusta. Ja heti alussa Bruce vaihtelee niin paljon tekstureita, että mä en edes yritä pysäyttää tätä jokaisen kiinnostavan kohdalla, mutta kuuntele, miten upeasti hän lisää happea jopa kuiskaukseksi asti, tai tiivistää eli vähentää sitä happea, lisää äänihulikontaktia tekstin vaatimalla tavalla. I'm waiting in my cold cell when the bell begins to chime, reflecting on my past life, and it doesn't have much time. Hän myös tykkää lopettaa slide-offeihin, eli high time, ja vocal fryihin, eli high. Bruce myös liikkuu suvereenisti eri sijoitusten välillä. 'Cause at 5 o'clock they take me to the gallows pole. That shift was dramatic. Täällä esimerkiksi alussa hän ottaa kuiskauksen omaisen lähestymistavan, tilaton, tvängähtävä soundi tuossa 5:in kohdalla. Siitä soundista liikutaan yhtäkkiä tähän tummaan, pyöreään rintaäänisijoitukseen tuossa gallows pole. 'Cause at 5 o'clock they take me to the gallows pole. That resonance, that depth, and that tiny vocal cry at the end, by the way. To the gallows pole. Oh, weeping sound there. So think about that. You are about to start crying. And use that. Eikä siinä vielä kaikki. Tähän heti perään tulee, ei tarvii paljon kelata. Let's listen to this first. Are running low. Sitten hän ottaa kasuaalisti vähän tossa happea. Hartiat pysyy nätisti alhaalla ja vedetään kirsikkana kakun päälle tämä superpitkä low-nuotti hienolla tasaisella vibralla, joka kestää koko nuotin ajan. Vitsit, mikä kontrolli, ja jälleen loppuun mausteeksi slide off Brucen tyylille uskollisesti. Time for me are running low. Very even. Still going on. Oliko toi jotain 15-17 sekuntia? Tosi pitkä. Pitää olla hyvä tuki ja hyvä happikontrolli. Seuraavaa kohtaa varten kelataan hieman pidemmälle. Kuunnellaan sitten Brucen toisenlaista vaihdetta. Can it be that there's some sort of error? Understand the surmounting terror? Is it really the end of some crazy dream?
aika dramaattisesti erilainen, eikö ollutkin? Nopea tempo, paljon tekstiä, melodian ollessa korkealla, lisää soppaan tuo Brucen growlmainen, frymainen mix, belt soundi, ja sä tuut huomaamaan, että tätä laulaessa saa todella kiinnittää huomiota tekstin selkeyteen, etenkin konsonantteihin, ne pitää melkeinpä sylkeä ulos, jotta niistä tulee tarpeeksi kuuluvia ja teräviä. Vire lähtee helposti tippumaan tällaista laulusuoritetta tehdessä herkästi, ja siksi tämmöistä soundia näin nopealla tempolla, näin nopealla tekstillä saakin usein työstää paljon, että stamina alkaa löytymään tarpeeksi. Se vaatii siis treeniä. Urheilusuoritus. Can it be that there's some sort of error? Understand the surmounting terror? Is it really the end of some crazy dream? Brucella on täällä myös todella lyhyet välit ottaa happea, joten pallea yhteyden on oltava kunnossa. Mä oon varmaan unohtanut jo tosi paljon kaikkea, mitä mä haluan näyttää, mutta kelataan nyt tänne loppuun. Tätä mä en voi ohittaa. Let's listen to this first. I love the way Bruce challenges himself. In his high mix belts, it sounds like he's at the edge all the time. Like you are almost waiting for his voice to break, but it doesn't. Here. Did you hear that? Yeah, yeah. It doesn't sound bad. It just sounds raw and very authentic. It belongs to this style of music. I love it. There's no autotune. It's just very, very raw emotion to me, at least. Brucen erinomaisesta tekniikasta kertoo myös se, että hän vetää vuosikymmenien päästä vielä samalla intensiteetillä, jollei paremmin. Mä linkkaan sulle vaikka jonkun uudemman version tästä kappaleesta tänne videon alle. Mut hei, mitä mieltä sä olit tästä esityksestä ja mun reaktiosta siihen? Tuu kommentoimaan tonne alle ja heitä mukaan joku uusi biisi, bändi, artisti, ehdotus mulle reagoitavaksi. Muistathan myös tykätä tästä videosta, tilata mun kanavan ja klikata sitä kelloikonia. Se auttaa mua tosi paljon täällä YouTuben armottomassa algoritmiviidakossa. Mutta enemmittä pidemmittä puheitta. Nähdään toivottavasti mun ensi viikon reaktiovideon live-chatissa. Jäädään odottelemaan sitä. Seuraavan kertaan. Moi moi!